Oikein paljon tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Tänään olemme saaneet jälleen kerran vieraaksi näyttelijän Salatut elämät-sarjasta. Jotkut ehkä ovat ponganneet kyseisen kaverin ennenkin mun kanavalta. Axel Milliam, tervetuloa. Kiitos, kiitos paljon. Siitä on nopeasti laskettuna noin 7 kuukautta aikaa, kun me tehtiin ensimmäinen jakso. Ja sä olit silloin tosiaan niin kuin uusi naama Salatut elämät ohjelmassa, ja silloin tutustuttiin suhun niin kuin näyttelijäura ja mikä johti mihinkin, niin jatketaan vähän tänään siitä, mihin jäätiin, mutta tälleen niin kuin kuukausien jälkeen, että miten olet asettautunut salkkareihin. Joo. Ja muutenkin, mutta mitä sinulla kuuluu juuri nyt, on eka kysymys. No ensinnäkin 7 kuukautta, herran jumala sen. Joo, se on kyllä järjetön aika. Mut siis paljon on tapahtunut, tosi hyvää kuuluu nyt. Esikoinen on syntynyt, voi hyvin kasvaa valtavan paljon. Onnittelut siitä. Kiitos, kiitos. On siis superhyvä fiilis. Kaikki on hyvin ja hyvin menee. Se on mahtava kuulla, se on se tärkein asia. Hei, aloitetaan tälleen kyssärinä. Miten sä nyt oot sopeutunut Salattuihin elämiin sun omasta mielestäsi, kun tässä on nyt tosiaan mennyt kuukausia montakin aikaa, niin kaikki oli varmasti sulle uutta silloin alussa, ja kaikkea kestää varmasti tottua ja sopeutua, mutta miten sä oot nyt sopeutunut näiden kuukausien jälkeen Salatut elämät -ohjelmaan ja muutenkin? No siis sehän on paikkana semmoinen, että sinne on äärettömän helppo sopeutua. Et ihan niin kuin ensimmäisestä päivästä oli tosi tervetullut fiilis, mutta nyt tässä on tosiaan ollut jo kohta sen vuodenpäivät messissä, niin rupeaa huomaamaan, että tulee niitä omia rutiineja, tulee niitä semmoisia omia pieniä juttuja, inside-läppää, pääsee sisään porukkaan ihan eri tavalla syvemmällä merkityksellä. Se on kyllä, niin kuin, siis on tosi hyvin sopeutunut, ja niin työpaikkana se on ihan täydellinen. Joo, ja mä muistan, että siinä oli vielä niin kuin semmoinen, korjaus on väärässä, mutta sähän olit, käytiin siinä ekassa jaksossa läpi, että sä olit tosi lähelle, että sä mennyt niin kuin Englantiin takaisin tai Britteihin. Joo. Ja sittenhän sä sait sen puhelinsoiton periaatteessa, kun sä olit vähän niin kuin menossa, ja siinä oli aika monta niin kuin eri tekijää ja ehkä hyvää tuuriakin jopa. Oli, siis mä just mietin tuossa pari päivää sitten, vähän reflektoin, että mitä kaikkea tässä on vuoden aikaan tapahtunut, niin se päätös, että mä hyppäsin siitä lentokentältä bussiin takaisin Turkuun ja menin valmistautumaan pääsykokeisiin. Kyllä se oli mun elämäni yksi parhaimpia päätöksiä. Kyllä. Niin kuin mitä tulee uraa ja niin kuin valintoihin ja siihen, että missä nyt ollaan. Mm. Olen erittäin tyytyväinen siihen, että se johdatti mut just. Kyllä. Kyllä, juuri näin. Hei, mikä on isoin muutos, minkä sä oot nähnyt itsessäsi niin kuin näyttelijänä? Onko sä muuttunut tässä niin kuin about 7 kuukauden sisällä yhtään näyttelijänä? Joo, 4.8. kun mun poika syntyi, niin kaikki muuttuisi. No se tekee varmaan prioriteetit niin kuin todella. Joo, siis se just, että sitä ennen mulla oli tosi, niin kuin, mä olin tosi intohimoinen, että mulla oli tietyt haaveet ja tämä oli, miten tämän täytyy mennä ja näin mun täytyy tehdä ja mun täytyy olla parempi koko ajan ja mä uskin itteni täysillä. Mm. Ja se oli niin kuin, vähän niin kuin, se mun ura oli ehkä elämää suurempaa. Mutta kun mä sain mun pojan mun syliin, niin kaikki se, niinku, mä rakastan sitä, mitä mä teen, ja niinku, se on ihanaa. Mut silti jotenkin siitä maan niinku, tuli, että se on niinku, se on työ. Kyllä. Se on työ, se on velvollisuus. Mä rakastan sitä, ja mä oon näköinen, että mä saan tehdä sitä, mut se ei ole mulle enää semmonen niinku, asia, mitä mä ehkä jännitän niin paljon, ja se, niinku, se näkyy myös siinä, että mulla on niinku setissä kamera edessä paljon rennompi fiilis ja pystyy niinku hengittämään ehkä vähän paremmin. Joo. Kyllä semmoisella pienellä ihmeen loppupeleissä on aika iso merkitys moneenkin asiaan. Oh. Todellakin. Hei, me
silloin 7 kuukautta sitten, kun tehtiin se eka jakso, niin sä sanoit, että ääninäyttely olisi niin kuin iso unelma sulle. Niin yritin bongata sieltä jotain ja ajattelin kysyä, että onko se vielä yksi unelmista vai onko se nyt jotenkin jäänyt tai jotain muuta? Ei, se on erittäin, erittäin suuri unelma edelleenkin ja nyt varsinkin niin kuin lapsen myötä, kun puhuu nyt kaikki, kertoo tarinoita ja lukee noita satuja. Ja... Joo. Yhtäkkiä sä alat tekemään ihmeellisiä ääniä ja sä vaan nautit siitä. Ja yhtäkkiä meni joku 2 tuntia ja sä oot silleen, että toinen nukkuu ja sä jatkaat sinne. Ehkä se vastaa sun kysymykseen. Eli on unelmana vielä. Jos sä saisit päättää, minkälainen ääninäyttelijä niin kuin, rooli se olisi tai jotain, niin onko sulla jotain semmoista niin kuin, siitä jotain kuvaa? Ehdottomasti joku... fantasia tarinankerronnallinen lasten elokuva, joku animaatio lapsille. Joo. Sen tyylinen. Kyllä, kyllä. Toivotaan, että mut lapsille nimenomaan, että niinku mun mielestä se on niinku mä en itse ota niinku sinänsä niinku haippia mistään niinku äänikirjoista kautta tommosista niinku no niin, sen tyylisistä jutuista. Vaikea lukihäiriö, näin poispäin, mä en ole se kirjalukija. Joo. Mulla on enemmän se just se tarinankerronnallista. Kyllä. Siinä on ukkeleit hyppimässä siellä. Joo. Näytöviä. Joo, se kuulostaa tosi hyvältä. Toivottavasti pääset joskus toteuttaa tämän unelman. Hei, mikä on ollut haastavinta tämän Salkkarit näyttelijäuran aikana? Ei ole ollut mitään semmoista niin ylitsepääsemättömää vaikea yhtä tiettyä asiaa, mikä nyt tulisi ensimmäisenä mieleen, mutta ehkä on tosi, niin kuin, on tosi tiukka tahti. On. Ja se, että miten sä saat sen sun arjen tasapainotettua siihen, ja silti sä pystyt, niin kuin, mä oon tosi niin kuin, tarkka ja tiukka itselleni siitä, että mitä mä tuotan ihmiselle. Mä haluan aina tuottaa mahdollisimman parasta laatua, mitä mä pystyn, niin on se, että löytää se balanssi sen vapaa-ajan ja duunin väliltä ja se, että silti pystyisi pitämään semmoisen tason yllä, mihin on itse tyytyväinen ja että katsojat on tyytyväisiä. Kyllä. Ja niin kuin itse asiassa mä muistan, sä sanoit viimeksi, että sä oot tosi niin kuin sun sanoissa sanoit, että sä oot todella kriittinen itsellesi, mitä tulee näyttelijään ja siihen suoritukseen, että se ei ole vissiin helpottanut yhtään. Ei. Pohjentu pajalla. Mä osaan ehkä helpommin päästä irti siitä, jos nyt ei mennyt ihan niin, jos ei tullut ihan niin timanttista, mitä mä olisin halunnut. Että nyt on nykyään jotenkin helpompi päästä irti siitä, mutta silti se jotenkin niin kuin se vaatimustaso on silti ihan niin kuin naurattavan korkealla. Niin kuin mun päässäni, ja eihän mä ole koskaan mihinkään tyytyväinen, mutta se on sellainen voima, mikä kanssa vie eteenpäin. Se on totta, ja siis kyllähän se loppupeleissä mäkin olen huomannut niin kuin näissä, kun olen tehnyt podcasteja, niin silleen, niin kuin, että ei hitsi, että tuossa oli vähän niin kuin meni vikaan, niin sitten sitä itse huomaa kuitenkin semmoiset virheet, mitä se joku katsoja ei välttämättä edes niin kuin, ei se reagoi siihen mitenkään tai huomaa sitä, että sä itse olet niin kuin periaatteessa se pahin tuomari sun omalle suoritukselles. Kyllä. Ja sitten just se, mun mielestä se on niin kuin hienosti ajateltu, että mä kuulin, kun joku sanoi just, että onko se oppimista ilman virheitä. Se ei ole virhe, vaan se on jokin kokemus, josta sä opit. Niin, ja sä kyllä pystyt niin kuin kehittämään itse. Se on nimenomaan ne virheet, on niitä, jotka vie sua eteenpäin ja tekee susta paremman. Ja vie sua kohti sitä päämäärää, mihin sut on tarkoitettu. Se on juuri näin. Sun täytyy epäonnistua. Se on pakko. Mun Johnny Depp itse asiassa joskus sanoisi, että hänen uransa ennen Pirates of the Caribbean niin oli 20 vuotta pelkkää epäonnistumista, joka johti hänet siihen, mitä hän on. Se on, joo, siinä on niin kuin sanoit hyvin, että ei aina ei voi eikä pidäkään onnistua, jostain on opittavaa, yleensä opitaan niistä asioista, mistä tulee välillä epäonnistumisiin, mutta eikä se aurinko paista sitä aina kaikille joskus. Hei, Jep. Hei, miten sä oot ottanut julkisuuden vastaan Salkkareiden myötä? Koska sitä varmasti
piisaa, koska puhutaan kuitenkin Suomen katsotumista niin kuin TV-draamasarjoista. Onko sinulla tullut paljon tämmöisiä julkisuuden lähestymisiä tai muuta viestejä tai jotain muuta? On. Siis nyt varsinkin Kristiani on alkanut näkyä enemmän ruudussa. Mm. Alkaa kytkeytyä sinne storyin, niin sen huomaa kyllä hyvin, että niin kuin se on nyt vähän sillä niin kuin räjähtänyt niin tätä käsiin tässä ihan niin kuin muutamia viikkoja aikaa. Joo. Mutta onhan sitä nyt ollut tässä niin kuin pitkin poikien, että kyllä se vielä aikaa tottuu ja niin kuin ehkä mietittää just silleen niin kuin oman lapsen kannalta ja että niin kuin miten siihen sitten kun se kasvaa, niin miten siihen suhtautuu, mutta siis ihmiset on kyllä ihan äärettömän fiksuja ja kohteliaita ja joo. On ollut niin kuin ihana päästä juttelemaan ja vaihtamaan niin kuin ihmisten kanssa mielipiteitä ja mitä mieltä ne on ja ottaa yhteiskuvia, että se on niin kuin ihan mahtavaa. Et jos fiilaa, niin ihan supersiistii ja joo. Ei ole tullut mitään semmoista niin kuin negatiivista kokemusta vielä. Et toki outoa se on, miten se niin kuin minä, tavallinen Matti Meikäläinen, niin yhtäkkiä ihmiset tunnistaa. On se iso muutos. Onko sinulla tullut semmoista, että ei ole kertaakaan niin kuin julkisuus niin kuin ahdistanut? Että ei olisi ahdistanut. Vai niin, onko sinulla tullut semmoista niin kuin fiilistä, että kun sanoit just, että niin kuin tunnistetaan nykyään kadulla ja tulee tämmöisiä viestejä, niin onko sinulla tullut semmoista ikinä, että se omalla tavallaan vähän niin kuin voisi ahdistaa? Siis kyllähän se ahdistaa. Kyllä se ahdistaa aina, kun joku tuntematon ihminen se on lähestynyt, niin saat silleen, että mikä tässä on niin kuin... Niin. Mutta sitten kun pääsee juttelemaan ja se aukeaa se tilanne, niin sit se ahdistus lähtee. Mä oon muutenkin tosi introvertti ja tykkään olla omissa oloissani ja en niin kuin hirveästi tykkää muutenkaan puhua ihmisille. Niin. Niin sitten se on ollut semmoinen jännä, niin kuin, no on semmoinen jännä kontrasti. Joo. Että se on kumminkin osa mun duunia ja se tulee niin kuin tämän mukana, että siihen niin kuin täytyy tottua. Mutta sitten se on kumminkin sitä, että mitä Aksel on. Suurin painajainen on niin kuin jotenkin käydä semmoista niin kuin small talkia käydä kadulle. Että tiedätkö mä nyt itsestäni ihan pölyttäisi näin? Että onks, että niinku, jotenkin vähän silleen, ei niinkään se ahdista, että ne ihmiset lähestyy, vaan just se, että niinku, minkä kuvaamaan näin tästä. Niin, joo, kyllä. Se on semmoinen tilanne, mihin sä et kuitenkaan voi valmistautua aina. Niin. Et se just... Et tulee vähän silleen tälleen. Niinpä, kyllä. Hei, miten sä kuvailisit tällä hetkellä sun hahmoos, Kristian Harju? Me vähän nyt siitä juteltiin, että nyt on niin kuin sanoit itsekin, että pari viikkoa sisällä on niin kuin räjähtänyt tietyt hommat käsin silleen, että fanit ovat olleet aika innoissaan tästä kyseisestä hahmosta. Niin miten sä kuvailisit tätä hahmoa nyt tietysti ilman, että sä paljastat mitään, koska nyt kuitenkin telkkarissa ja teillä mennään vähän niin kuin eri aikataulukkaan. Joo. Kristianhan on pohjimmiltaan äärettömän mukava ja hyvä sydäminen ja mä haluan tuoda siihen semmoista niin kuin kohteliasta niin kuin näkökulmaa, että niin kuin nuori kaveri, jolla on niin kuin käytöstävät kunnossa. Joo. Mutta sitten niin vähän niin kuin just se, että versus mitä se oli silloin aiemmin, kun me puhuttiin, mitä se on nyt. Joo. Niin ehkä jopa se Kristianin kiltteys ja semmoinen, että hän haluaa olla aina hyvä muille, niin on just se, mikä sit loppujen lopuksi vetää hänet myös niinku ongelmiin. Joo. Et siinä et niin, tuota... Miten tietysti just niin kuin sitä aina sanotaan, että ei saa paljastaa, niin kuin ei saakaan paljastaa mitä luvassa, mutta voiko sanoa näin, että Kristianille on tulossa jotain toimintaa tässä nyt syksyn aikana tässä, kun salkkarit alkoi tauon aikaa, tai tauon jälkeen. Jep. Siis. Joo. Näin voi sanoa, että kyllä... Niin kuin, tylsää ei tule. Tylsää ei tule. Yes. Kyllä se kaveri on itse asiassa semmoisen solmuun petänyt, että Käykö sääliksi? Joo. No, en haluaisi olla hänen kanssa samassa saappaissa.
No niin, se jää sitten nähtäväksi, mikä tarina sieltä tulee. Mutta hei, me puhuttiin viimeksi sun vapaa-ajan harrastuksista ja mitä sä teet vapaa-ajalla. Niin puhuttiin aika paljon niin kuin, että olet urheilumiehen ja näin poispäin. Niin onko nyt, kun tässä on kuitenkin just sanoit, että sä oot sanonut nyt niin kuin lapsen ja nyt ollaan niin kuin, töissä ja tällätti näin, niin onko sulla vapaa-aika ja miten sä vietät sen nykyään? On mun vapaa-aikaa. Mä vietän sen parhaan mahdollisella tavalla, eli viettämällä aikaa mun perheen kanssa. Niin. Ja se on ihan parasta. Et kun niin kuin esimerkiksi eilen mä olin silleen, kun yhtäkkiä tuli Suomen pelitelkkarista. Joo. Wow. Että hei, mulla on 45 minuuttia aikaa katsoa tätä. Mä just hyppäsin siihen toisella puolella ja muuten ei se sitten. Mä otin pojan syliin ja se peli meni vähän siinä silleen, että puoliksi ohi. Mutta niin kuin mun parasta vapaa-aikaa tällä hetkellä on kuitenkin se, että mä saan vaihtaa vaippaa ja mä saan höpötellä mun pojan kanssa ja mä saan olla mun naisen kanssa ja saadaan yhdessä oppia asioita meidän lapsesta ja kommunikoida ja keskustella. Että se on niin super palkitsevaa, että hän on nyt oppinut hymyilemään. Joo. Ja se, että sä pidät jotain ihme ääniä ja sitten kaveri alkaa nauramaan siihen sulle, se on niin palkitsevaa. Että ja kyllähän se ihan harrastuksesta kautta työstä menee. Se jatkuvaa oppimista ja niin kuin itsensä kyseenalaistamista ja oppimista siitä. Ja joka päivä on erilainen ja joka päivä mennään niin kauhean kohti eteenpäin. Joo. Miten tämä pikkukaveri kehittyy. Totta kai. Että se menee ihan täydestä. Ja se on niin kuin tuommoista niin vapaa-ajan menee perhe-elämässä. Et se, on niin kuin... se menee siinä. Et se on niin kuin ulkoillaan yhdessä ja... lauliskellaan yhdessä ja höpötellään ja vaihdetaan vaippaa ja nukutaan ja syödään. Ja... Tuli muuten mieleen, että hämmästit, tai niin kuin, olitko ihmeissään periaatteessa suosiosta, mitä sä sait siitä, tai koko teidän perhe sai siitä, kun teidän niin kuin, lapsi syntyi, kun sä oot antanut aika monta haastattelua kuitenkin liittyen tähän niin kuin, isyyteen, niin yllättikö tämä? Yllätti. Yllätti, että niin kuin... Me on niin tosi paljon tullut kaiken maailman pyyntöjä ja kyselyjä joka paikkaan ja niin kuin, ihmiset haluaa nähdä meidän poikaa, ne haluaa tietää siitä asioita, ne haluaa tietää, miten meillä menee. Okay. Kyllä se on aika yllättävä oli. Kyllä mä osittain osasin siinä niin valmistautuen ehkä siinä mittakaavassa, mitä se siis loppujen lopuksi oli. Joo, kyllä. Hei, tosiaan ollaan kaikki tietoisia siitä, että teille ihan salkkareissa mennä niin aina 8-4 töissä, että teillä on niinku yövuorojakin jopa ollut, jos mä oikein on huomannut, varsinkin kesällä ja sitten ilta, aamu ja näin poispäin, niin onko ollut rankkaa, niin kuin tässä nyt, kun oot ollut se, mitä nyt 7 kuukautta enemmän ootkaan ollut salkkareissa mukana, niin onko ollut niinku rankkaa aikataulullisesti tämä työ sulla? Ei. Ei, siis se palvelee mua hyvin. Joo. Sanotaan näin, että tämmöinen perus duuni 8-4 ei ole välttämättä niin kuin mun tyylisen ihmisen heiniä, että mä en pystyisi siihen. Joo. Ja hatun nosto kaikille niille, jotka pystyvät. Et niin kuin, mä oon aina ollut vähän semmoinen niin. Oman tien kulkija. Kyllä. Tuo palvelee mua tosi hyvin, että on niin kuin, jokainen viikko erilainen ja joka ikinen duunipäivä erilainen. Ja on niin kuin, että voi olla tunnin duunipäivä. Joo. Tai sitten voi olla 10 tunnin duunipäivä, että se niinku, siinä tulee niin hyvä balanssi siihen, että sit, niinku, ja sitten toi, mitä rakastaa tehdä, niin sitä kanssa haluaa tehdä. Niin. Ja, voi sanoa käsi sydämellä, että ainakin joka duunipäivä vähän erilainen. Joo. Ja siis niinku esimerkiksi yökuvaukset on niinku ihan parasta. Mä rakastan, niin se on niin paljon semmoista fiilistä ja siihen saa ihan eri drivein kuin se, että sä oot siellä studios ja niin kuin, teet siellä vaikka 10 tuntia silleen. Kyllä. Tuo on ehkä enemmän semmoista, niin kuin, välillä mun tulee semmoinen olo, että mä suoritan. Joo. Sitten taas jos me ollaan jossain yöllä pimeässä, muutenkin tämmöinen pieni jännitys totta kai päällä, niin se antaa siihen semmoisen kipinen. Antaa, aivan. Se on semmoista, että sä elät sitä kohtausta. Kyllä. Se tuo siihen niin paljon lisää.
Juuri näin, kyllä. Hei, pystytkö sä vieläkään muuten katsomaan kunnolla sun omaa suoriutumista telkkarista? Koska mä muistan sen, että sä sanoit, että periaatteessa tilanne on eletty jo, ja jos se on niin kuin, tyypeille duunissa on mennyt hyvin, niin ei tarvitse katsoa sitä. Niin miten on nyt? Edelleen sama keissi. En pysty katsomaan. Mä yritin ja mä rupein hikoilemaan ja lahdistamaan. Ja ei, mä näen vaan virheet. Mä olen oh my god! Miksi sä teit noin? Okay. Miksi sä teit noin? Niin. Miksi sä teit näin? Toi olisi ollut fiksu. Toi reagointi tonne oli ihan typerä veto. On nyt vaan rauhallisemmin. Miksi sä räpsyt? Miksi sä teit noin? Miksi mä olisin kuulmakaan tässä? Yleensä menee tommosia niinku ihan naurettavia yksityiskohtia. Että en mä niinku... En mä edelleenkään pysty katsoa, ja mä oon edelleen samaa mieltä, että sit kun se kohtaus on eletty, ohjaaja on tyytyväinen siihen, tuottajat on tyytyväisiä, katsojat on tyytyväisiä, niin se on se, mikä riittää mulle. Ja mä yritän olla niin totuudenmukainen niissä kohtauksissa, kun mä vaan pystyn. Kyllä, kyllä. Ja se riittää. Joo, se riittää, ja kyllä niin kuin toi on just niin kuin puhuttiinkin tuosta aikaisemmin, niin onhan se just, että sä oot niin kuin itse se oman niin kuin suoriutumisen pahin tuomari periaatteessa. Just, kun mäkin olen katsonut nyt niin kuin salkkaria nähnyt sun kohtauksesi, niin sitten on ollut silleen, että ei tässä, niin kuin, en näe mitään, niin kuin, mikä olisi niin kuin mitään virhettä tai mitään, mutta sitten se on just se, että sä periaatteessa näet sit ne niin paljon paremmin, että miksi sä teit noin tai noin tai noin tai noin, niin se on vaikea, mutta kyllä mä luulen kuulee, että kyllä suomalaiset katsojat on ihan tyytyväisiä sun työskentelyyn. No ainakin on tullut hyvää palautetta. Hei, mun pitää sitten kysyä sulta, että miten niin kun sä katot sun videoita? Ai kauhea. Niin, tuleeko sulla sama efekti kuin mulla, että sä, niin kun se Turun kautta Salon murre, niin, se särähtää jopa omaan korvaan? Kyllä tiedäksä, siis mulla oli se, niin kun, että silloin kun mä aloitin podcastia tekemisen, niin mä yritin puhua tämmöistä niin kun hyvää äidinkieltä suomea, että unohtaa kaikki murteet. Joo. Ja näin, että mä ajattelin, että koitetaan tälleen virallisesti puhua, mutta ei siinä kai vissiin kauhean kauan mennyt, kun se kaikki unohti ja alkoi tulla tätä Salon Turun murret. Ja kyllä mua nyt toistaiseksi on ainakin ihmiset ymmärtänyt vielä, että se riittää. Mutta kyllä se silleen, niin kuin jos sä katot sitä omaa podcastia, niin kyllä se murre vaan paistaa esimerkiksi sieltä tosi paljon läpi. Ja mäkin olen todella huono katsoa mun omia podcasteja. Ehkä voin kuunnella, mutta sitten se jotenkin, kyllä se vaikeet silleen vielä on niin kuin katsoa noita omia juttuja. Mm. Se on perus tämmönen suomalainen. Perus suomalainen äijä. Joo, ei voi olla tyytyväinen omaa työhönsä. Ei. Hei, juuri näin. Hei, otetaan tähän loppuun vielä. Mitkä on sun terveiset kaikille salkkarit faneille, koska niitä kuitenkin täällä riittää ja mä veikkaan, että muutamakin eksyy tätä katsomaan. Niin ihan saat vapaat terveiset. Ensinnäkin haluan toivottaa kaikille ihanaa syksyä. Ja toivottavasti nautitte syksyn ja talven jaksoista. Ja te olette aivan ihania. Mua. Siinä ne teille on. Teille tehdä. Kyllä. Hei, Aksel Miljam, kiitos todella paljon sun ajasta. Kiitos. Ja siitä, että tulit jälleen kerran mun vieraaksi. Totta kai, ilo tulla. Hei, kaikkea hyvää sulle ja pidä hauskaa töissä. Kiitos samoin. Yes, se on morjes. Se on morjes.